Jo Karjalan kunnailla lehtipuu, jo Karjalan koivikot tuuhettuu. Minä olin Skånessa töissä tuolla kotisairaanhoidossa ja tapasin siellä muutaman suomalaisen potilaan. Ja siitä tuli sellainen ajatus, jotta mukaan voisi olla tällaisessa paikassa, missä voi omaa äidinkieltään jutella. Ja sitten kun minulle näytettiin tätä paikkaa, niin se oli ihan niin kuin minä olin tullut Suomeen. Suomalaisia keinoja ja taidetta ja muuten, että se hyvin lämpimältä tuntui tosissaan kuin suomalaiselta, että oli tullut kotiin. Valmalle. Kiitos. Minä olin syntynyt Ruotsissa ja on ollut kotikieli suomi. Ja kun minä hain tänne töihin, niin kuulin, että oli suomenkielinen. Se oli niin kiva minusta, että saa vähän puhua suomen kielessä. Totta kai se pelotti vähän, kun minä olen puhunut niin paljon suomea, mä viimeiset 25 vuotta ainakaan. Että se on tärkeää mullekin, että me pidetään yllä sitä suomen kieltä. Ole hyvä. Kiitos. Tämä paikka erottaa muista paikasta varmasti, että täällä on just se suomalaisuus. Nämä suomalaiset perinteet pidetään yllä. Tänne tulee joka toinen viikko semmoinen suomalainen bändi soittamaan. Ja se on tosi kiva monille asukkaille. Ja sitten pidetään kaikki nämä suomalaiset itsenäisyyspäivät ja kaikki ne. Ja sitten suomalainen sauna. Kun ne tietää, että ne saa lähteä saunaan, ne on niin innokkaita lähtemään ja odottavat sitä saunahetkeä, että ne saa olla siellä saunassa. Että se on tosi kiva, niin se on tärkeä heille se. Ja sitten meillä on semmoinen sävelsirkkumusiikki suomeksi kanssa. Vaikka vieraan hissavoillaan. Kahvia Hilkalle ja Topille. Kiitos, kiitos. Miten meni bingo teille? Voititteko te nyt? Voitamme aina. Joo. Tämä työympäristö on tosi moderni täällä talossa. On kaikki liftit, on kaikki mitä tarvii. Että jos pyydetään, niin saadaan kaikkia tänne. Kaikilla on pyykkikoneet huoneissa. Me on tuolla vanhusten puolella. Meillä on hyvä tiimi siellä. Tämä antaa paljon energiaa. Että on hyviä työkavereita ja sitten se on minusta hyvää. Päivää, Lempi! Päivä. Miten sulla menee tänne? Minä olen yllättynyt asioista just tästä suomalaisuudesta, että miten tärkeää se on, kun vanhentuu. Ja se on tullut minullekin, kun olen vanhempi, niin tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Mä olen suomalainen ja mä haluan puhua suomea. Ja kun huomaa, että minä olen voinut auttaa kuitenkin jotenkin, että sillä suomalaisuudellani olen voinut auttaa näitä meidän potilaita. Siitä saa hyvin paljon energiaa, jotta tuntuu, että on tehnyt hyvän työn.